niin, alkaa pyörä olemaan pikkuhiljaa vähän lämmennyt. Tänäänkin pitää reenata, koska lahjattomat treenaa, eli ainakin sen verran, että ajan ton oman pihan radan auki, kun tää on taas tullut ihan kivasti, ja sitten tuolla ton meidän porukan talviradan, ja varmaan tää lumipölyä, kun tulee tosi kaunis ja kirkas päivä, tarvii varmaan laittaa lasitkin muuten sen mukaan. Ei kestä vielä toi foori, kun yksin ajaa, niin se jää vähän vaillinaiseksi. Joo, kerran jäässä. Ei kestä. Menee läpi. Vat paranee. Yllättävä este tuli radalle. Lunta on pakkautunut puihin. Nyt tarvii vähän puuhastella. Jään sitten tähän mäkeen touhuumaan, mutta tällaista on talvella ratojen aukipitoväli. Niin, nyt siinä on saettu yksi kierros, ei se ole ihan pöppöröinen edelleen, siinä mitään vauhtia saa, mutta katsotaan nyt vähän siitä. Mä oon ainakin nätin näköinen metsä.
suoraan hauikseen. Tosin sivutuotteena syntyy luonnon kaasina. Onneksi tää on ulkolaji. Ihan dorkaa hommaa tää yksin taas. Ei tosta ikinä tule hyvää.